voiko Suomi ottaa isompaa roolia? Voiko Suomi ottaa? Ja mitä se vaatii, jos Suomi ottaa? Juha saa aloittaa. No kyllä Suomi isompaa aika... viittaa tällä sanotaan, mutta sellaista roolia. Mä oon varmaan keksinyt itse sen, mutta viitta, rooli. Niin, se varmaan viittaa niin kuin EUn sisällä, EUn ulkopolitiikassa, aivan, turvallisuuspolitiikassa. Kyllä. Kyllähän Suomi on ollut yksi näitä maita, jotka aika tiiviisti sitä on ajanut ja aika pontevasti voisi sanoa. Ja puolustuspoliittinen yhteistyö on ollut nyt ehkä sellainen niin kuin iso kysymys Suomella. Suomen korkein ulkopoliittinen johto on siihen sitoutunut ja me nähdään nyt ehkä jotain tuloksia myös siinä tässä viime tämänkin viikon vierailujen yhteydessä. Eli kyllä Suomi siellä roolia on ottanut. Ja tietenkin se, mikä Suomen kaltaisella maalla nyt tässä muuttuvassa EU:ssa ja myös tämän Britannian lähdön myötä sitten on edessä, on tavallaan näiden liittolaisten ja tavallaan samanmielisten maiden löytäminen. Ja tässä tämä viitekehys nyt, joka viime aikoina on muodostunut, esimerkiksi tässä niin kuin Itämeren alueen ympäristössä olevat maat ja sitten Irlanti vielä, eli tällainen Hollannin johtama jossain määrin Hansa, kaksi liittoumaa, niin se saattaa olla mielenkiintoinen, jossa sitten pystytään niin kuin edistämään myös sitten Suomen tarkoitusperiä ulkopolitiikassa, mutta ehkä juuri sitten myös niin kuin ottamaan osaa tai vaikuttamaan vahvemmin siihen Saksa-Ranska tavallaan akseliin. Mutta se, että miten niin kuin tutkija näkee sitten kuitenkin, että missä tällaisen Suomen kokoisen EU-maan niin kuin keskeinen vaikutuskanava on ja mikä pitäisi olla ja on ollut ja mikä pitäisi jatkossa olla selkeä prioriteetti, on kyllä nämä unionin yhteiset rakenteet ja instituutiot, koska ne on kuitenkin se, jonka puitteissa sitten pystytään tavallaan semmoista pitkäkestoista suunnitelmallista politiikkaa edistämään, jotka eivät ole kuitenkaan niin herkkiä sitten näille niin kuin hallitusten vaihtumiselle ja suunnanmuutoksille. Ja kyllä se tosiasia mun mielestä tässä niin kuin viime vuosien aikana nimenomaan on näyttäytynyt, että pienempien EU-jäsenmaiden turva on näissä EU-instituutioissa, komissiossa ja siinä, että tavallaan esimerkiksi ulkopoliittisessa päätöksenteossa pystyttäisiin jatkossa menemään kohti tällaista niin kuin määräenemmistö päätöksentekoa ainakin joissakin asioissa. Se on varmasti yksi osa sitä ja tähän liittyen sitten korkean edustajan ja EU:n ulkoasian hallinnon ulkoministeriön rooli myös. Eli kyllä se EU-instituutiot on varmasti se, jossa pienempi jäsenmaa voi sitä ottaa niin kuin, vaikuttaa. No mitä sanoo meidän EU-lähettiläämme? Suomella on hyvä kyky ongelmien ratkaisuun. Mm-hmm. Ja siitä me ei olla ongelmien tuottaja, vaan me ollaan niiden ratkaisujen etsiä. Ja tässä meillä on iso vahvuus, koska se on aina kompromissin tekemistä Euroopan unionissa, kaikki päätöksenteko. Me voidaan siinä olla aktiivisia. Toinen asia, mikä on tärkeä ja mitä me voidaan vahvasti pitää esillä, mä haluaisin, että meidän puheenjohtajuuskaudella tultaisiin pitämään vahvasti esillä, on oikeusvaltio. Kysymykset, oikeusvaltioperiaate ja EU:n yhtenäisyys. Ne on ne mun mielestä ne kaksi semmoista niin sanottua kohtalon kysymystä myöskin sille, että EU pystyy olemaan vahva ulkoinen toimija ja meidän pitää olla sisäisesti vahva myöskin. Mm. Ja siinä me voidaan tehdä kaikkemme ja pyrkiä lisäämään meidän. Sä varmaan joskus olet kuullut sen vertauskuvan, että Suomi kokoaan isompi EU-toimija ja tällä viitataan varmaan ehkä silloisen pääministeri Lipposen aikoihin ehkäpä. Mitä vastaat heille, jotka haikailee, että Suomen pitäisi pyrkiä olemaan jälleen kokoaan isompi? Siis Suomi on tälläkin hetkellä tietyissä kysymyksissä kokoaan isompi, ihan selvästi. Me esimerkiksi, jos me mietitään digitalisaatiota, jos me mietitään koulutus, osaaminen, niin Suomi on maa, jota halutaan kuulla. Et kyllä se riippuu aina vähän sektoreista. Joo. No sinun, Alex. Joo, ilman muuta. Tietysti niin kuin sä mietit just, että mun kokemusta EU:sta ja suomalaisena niin tulee sekä akateemisesta maailmasta tutkijana, että sitten virkamiehenä, että sitten politiikan puolelta. Ja mä oon totta kai aina vahvasti ollut sitä mieltä, että mitä rakentavampi, mitä osaavampi Suomi on erilaisissa neuvottelupiireissä, niin sen enemmän me saadaan meidän ääni kuulumaan. Et siinä vaiheessa, kun niin kuin tieten tahtojen lyödään liinat kiinni jossain tietyissä kysymyksissä ja vaan sanotaan ei mitään ilman kunnon argumentaatiota, niin se heikentää meidän vaikutusvaltaa. Ja muistan, silloin sain
toimitin kirjan nimeltä Marginaalista ytimeen, joka oli Antti Satulin muistokirja, jossa oli monta kirjoittajaa tästäkin huoneesta. Ja se totta kai siinä vaiheessa pisti pohtimaan sitä meidän toimintalinjaa, että oliko se oikea tapa toimia vuodesta 1995 eteenpäin, kun me ainoana Pohjoismaana mentiin mukaan euroja ja niin edespäin. Ja kyllä mä vaikka kuinka yritän argumentoida itselleni vastaan, niin päädyn siihen, että ainoastaan niin kuin rakentavan toiminnan kautta sitä pääsee EU:ssa pitkälti. Ja tietty aika paljon riippuu myös siitä, että millaisia suomalaisia on eri paikassa, eri instituutioissa, eri hetkenä, ja tietysti puheenjohtajuus on yksi mahdollisuus vaikuttaa. Mä kuitenkin ehkä, ja mä en tarkoita tätä pahalla, mutta ehkä vähän tätä niin kuin puheenjohtajuushypetystä vetäisin alaspäin siinä mielessä, että kun ekaa kertaa oltiin vuonna 1999 puheenjohtajia, niin silloin oikeasti Paavo Lipponen johti puhetta Eurooppa-neuvostossa, ja silloin oikeasti ulkoministeri Tarja Halonen johti puhetta ulkoasiain ja yleisten asian neuvostossa. Mutta tänä päivänä, ja myös Sauli Niinistö johti puhetta euroryhmässä, mutta tänä päivänä niin meillä on Eurooppa-neuvoston puheenjohtaja, joka on pysyvä, meillä on korkea edustaja, eli EU:n ulkoministeri, joka johtaa puhetta ulkoasianneuvostossa, ja sitten meillä on tietysti euroryhmällä pysyvä puheenjohtaja myös, eli se koko puheenjohtajuuden luonne poliittisesta näkökulmasta on myös vähän muuttunut, tämä kannattaa pitää mielessä. Mut